but we can't speak other language. Hello We dear. speak only English. English and Finnish. Nyt lähti motivaatio. Hello dear. Mennäänkö sanoa? Hello. Hello Mona. Hello Mona, my love. Oikeesti tänne ei nyt tuu enää. Kohta 40 kolikeen, mutta me ollaan pidetty tätä varmaan 3 tuntia tätä liveä. Sama. Ei Mua vaan. ärsyttää nyt kaikki. Ai jaa. No ei vittu Jussi on jaksa. hirveä valitus. Se vois oikeesti. No mut Jussi on varmaan noitten puolella. En usko. No en usko. Sillä voi sanoa ihan mitä vaan. Hello everyone. Where are you guys from? Tää Vilma on täällä vieläkin. Niin. Vilma, mitä sä teet? Me ei löydetty pihlallista poikaystävää, koska kaikki ihmiset täältä on niinku... Hyi saatana, mene pois! Tänne tuli lintu. There is bird in our... I come from Vietnam. Oh, there is so beautiful. I haven't never been there. Hus! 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 Etin Minnea mulle. Katsotaan, jos täältä löytyy. Täällä on vaan jotain ihan pervoja. Niin, siis oikeesti... Hus, hus, hus. Oon katsonut tän koko ajan. Mä en tajua, miten sä jaksat. Vilma. Vilma, oikeesti. Mitä? Mexico, hyvä Mona. Mona from Mexico. Mona on from Puerto Rico. Koska se poikaystävän nimi on Rico, niin tiiäks Puerto Rico? Kenen poikaystävän nimi on? Mona. Oota vaan kun se kuulee, että mä sanon ton, niin Hyvä se menee Ella. hakea tonne boksiin. Mäkin oon kattonut koko ajan. Vilma ja Ella on. Lopeta. On hirveästi keltaisellakin kolmipeli. Se on tuplapeli No vittu, no mut mitä helvettiä? Mä en piti olla tänään. Eiku siis... Meillä piti olla tänään vapaa. Onks meillä vapaa päivä? Mitä sä teit? Miksi mä sanoin ja kerron Moonan poikaystävän. Meillä on vapaa päivä. Oikeesti tää on ihan tyhmää, kun me ollaan... Ihan pelataan ja tehdään. Chilliä kai. Ei kai se oo mikään juoksutreeni. Ei oo juoksutreeni tai Just pestiin hiukset ja käytiin suihkussa ja kaikki. Se nyt tuli 5 minuuttia sitten, että ihan ei oo reeniohjelma vielä tehty, mutta... Mut miksi meidän pitää mennä treenaa, jos meillä piti olla vapaata nyt? Eikö niillä se tuntuu? Ei, kun se peli siirtyi vaan nyt sitten keskiviikkoillalle, elikkä Joten miksi meillä pitää olla niillä on treenit ja 2 peliä? Niin. kaikilla on saman verran, koska te pelaatte huomenna. Meille vaan lisättiin lisätreeni. Tuli vaan lisätreeni. Tämä, kun se kenttä on siellä vapaana. Niin. Ja mä sanoin, että pidetään vapaata, mutta Jussi sanoi, että reenataan. Eli meille tuli vaan Oikeesti. Kiitos, että edes yritit. Mä en ottanut mitään kantaa. Valmennus päätti, että totta kai mennään reenaan, mutta... Voitko edes vähän vinkata, että olisi vaikka jotkut pelitreenit? Niin jotkut ihan... No, ainakin siitä puhuttiin, että me harjoiteltais vaikka pelataan pelipaikkoja. viivajuoksuja. Kiitos. Toi missä ei tuu kovin kova hiikki, kun me pestiin just hiukset ja kaikki. Ai jaa. Kauan ne kestää ne treenit? Eli me ei syödäänkö me ennen sitä? Varmaan 3 tuntia. Monelta ne alkaa? Monelta ne alkaa? 6 tunnin päästä lähdetään. Okei. Nyt me... Nyt mä vaihdan Moikka tän Veera. matkustusasunmelkin. Voitko tuoda iskä särkylääkkeen? Mulla on kyllä tuolla, jos sä haluut. Mullakin on särkylääkkeitä. Mä voin ottaa. Mitä sulla ei mulla niinku huomioon? Mennäänkö kohta vaihtaa vaatteet? Missä teillä on treenit? On tuolla kentällä 2 kilometrin päässä. Päästäänkö me sillä Kävellä bussilla? sinne. Kulli. Sokeli. Hello dear, where are you from? We are from Finland. Ihana päästä treenaamaan. Niinpä, mä oon niin iloinen. Joo. Oikeesti Iino, mun päivä pelastuu, kun mä pääsen treenaamaan vapaan illan sijasta. Ai jaa. Mut sit missä kohtaa me tehdään se sääntövideo? No joo. Meillä on tuolla mökissä kyllä särkylääket, sä voit sieltä. Jee, treenit. Mä legit masennun. Mä särkeen päätä, särkeen jalkoihin ja mä en jaksa. Meneekö kohti sisälle? Täällä on kylmä. Me legit käytiin suihkussa, pestiin hiukset. Niin me käytiin suihkussa, pestiin hiukset, meikattiin, oltiin niin valmiita Illan bileisiin. Voidaanko ehdottaa, että jos me voitais pitää tää ilta silleen, että me tehdään sitä videoa? Tai sitä... Ei me, noi treenit on ihan mitä tahansa, me tehdään nice to know you, yeah you Ai niin se too. videojuttu. Mikä video? Pitääkö tehdä koko joukkueen kanssa? Ei, pitää aina huoneittain.